Joo, tässä taas. No nyt on vähän uutiset raportoi siitä, että se Kongossa oleva Ebola-epidemia jatkaa hyvin ja nyt epäillään, että Tansaniaan on tullut jo Ebola, että joku on kuollut siinä vaiheessa. Tosin tätä yritetään kai varmistaa, että ei vielä ole täyttä varmuutta, oliko se Tansaniassa kuollut Ebolaa vai johonkin muuhun vastaavaan tautiin. Joo, ja ongelma on kai siellä, että paikallisten viranomaisten kanssa ei ole vähän yhteistyö, ei oikein kunnolla toimi, vähän kangertelee ja muita vastaavaa. Joo, eli joo, Ebola on niinku hyvissä voimissaan niinku jatkaa niinku siellä Kongossa ja muissa lähialueilla. Kukaan ei oikein nyt tiedä, missä se kai siis kunnolla on. Eli se on niinku päässyt siellä olemaan, ja nyt mä en tiedä, onko se sitten mutatoitunut vieläkin tässä vaiheessa. Ehkä se on vaan pieniä mutaatioita, että ne lääkkeet, mitä koitetaan, niin tehdään. Siinähän puhutaan, että tässähän oli hieno, että rokotuksista on kiistä, että päivittäisi joka päivä voitaisiin rokottaa 2000-2500 ihmistä, että nyt rokotetaan 50-1000 ihmistä. Joo, että tämä on sellainen WHO-tiukka rokotesäätely, ne on vähän eri järjestöt ja WHO riitelee, että millä tavalla tätä pitäisi tehdä. No, tiedä siinä, että ne WHO pelkää, jos se rokottaa niitä hemmetisti, niin tuleekin immuunniksi Sabrin rokotukselle ja muita vastaavaa, en tiedä. Voisin vaan kuvitella, onko tämä se syynä vai onko ne rokotteet liian kalliita, ei piti tuhlata ihmisiä sitä. No, ota siinä sitten selvää tässä asiassa. Mutta, no, tämä Kongon epidemia on päässyt hyvin niin kuin leviämään, koska, no, maassa on hemmetinmoinen, no, sisällissota ja muuten se Kongon surullinen historia on kyllä siinä. Ne on ollut jopa toinen, niin kuin se murhasi niin kuin 10 miljoonaa ihmistä siellä, kun se halusi sitä kumikauppaa ja muuta vastaavaa. Ja sitten kun se lopultakin niin paskasti teki, että se heitti pois sitä hallitsemassa Afrikkaa, se käytti ja teitti jälkensä siihen. Joo, paskamainen juttu niille kaikille paikallisille siinä vaiheessa. Mä en etikö, että siinä on aika hauska historia, miten silpomista ja tappamista tapahtuu aika hemmetistä siinä siltamaan kauden aikana. Kannattaa tutustua historiaan, se on aika mielenkiintoinen, jos haluaa menettää uskoa ihmisyyteen. Joo, mut kumminkin. Ja kongolaiset, no, niillä on omassa maassa hemmetin muiset aseelliset konfliktit. En tiedä, onko se ikinä lakannutkaan siinä maassa. Eri kaikki ryhmät ja eri yhteisöt ja muita, ja ne tappelee keskenään siinä vaiheessa. Ja pitää joissain tapauksissa pidetään niin kuin se avustustyöntekijä, että näitä, ne, jotka yrittää saada tätä Ebola-epidemian kuriin, niin jonkun hallituksen, kapinallisten, jonkun toisen tahon kätyreinä, ja sitten niitä niin kuin suurin piirtein tapetaan tai ajetaan pois, tai poltetaan klinikoita ja ammutaan niin kaikki työntekijät, tai päinvastoin, luultavasti molemmat. Että siinä ei oikein kovin hauska tilanne niin kuin mennä työskentelemään siinä vaiheessa. Puhumattakaan siitä, että miten siellä puhutaan, että potilaat yrittää paeta niin kuin joissain tapauksissa sitä sairaaloista tai muista. No, siinä on myös sitä sellaista pelkoa, että, niin kuin, että sairaala on paha paikka, että sitä päästään pois. Tai sitten niin kuin yksinkertaisesti jotkut aikoo tulla tappamaan ne potilaat, että hemmetissä ne yrittää karkuus, joten mitä ne nyt voi päästä siinä vaiheessa. Ja se, sitten kun muistellaan, joissa Afrikan kaupungissa on kohtalaisia niin kuin nykyaikainen kaupunki, eli tästä on sanitaatio- ja viemärijärjestelmä kohtalaisella tasolla. Mutta joissain on sitten saa sellaisia hökkelikkuvia ja muita, että avuviemärit ja muut vastaavat. Ja no, sellainen päivän tasaajan säät ja muut vastaavat siinä, että se on ollut trooppiselle taudille aika hauska paikka siinä vaiheessa. Ja miettikää, minkälainen niin kuin kasvualusta se on niin kuin jo tässä tapauksessa Ebolalle ja muille. Valtavan määrä ihmisiä ja huonoissa oloissa ja muita vastaavia. Niin, joo, siinä on aika hyvä tilanne se lähtee leviämään siinä vaiheessa. Ja nyt jos se on sitten oikeasti Tansaniaan päässyt, niin se on nyt niin kuin päässyt mitä 1000 kilometriä toiseen paikkaan, tai mitkä ne etäisyydet siitä on. Mä en tiedä ihan tarkkaan, missä päässä se on nyt on. Toivottavasti se ei ole nyt Ebolaa. Ja tämä on nyt niin kuin pääsemässä vähän niin kuin karkuun jossain vaiheessa. Eli tässä oli kai, että se, mitä se 34-vuotias lääkäri, joka on palannut Ukrainasta kotimaahan Tansaniaan, että sillä oli tällä naisella Ebolaan viittavia oireita, kun se kerrottiin menehtyneen tässä 8. syyskuuta. Mutta yritetään selvittää, että miten tämä nyt oli, että onko se varmasti. Mutta tässä on niin kuin ongelma, että ei ole päästy oikein tekemään testejä, että Tansanian viranomaiset todenneet, että Ebolan mahdollisuus on poissuljettu. Mutta ei kertonut, mitä tautia se oli säännöstynyt. Että no, ei ole varmuutta. Se voi olla, että kuinka paljon. No, Ebola on sellainen hieno maine sinänsä, että voi olla, että jos salaliittoja halutaan ajatella tai korruptioita, niin ei halua, että ne kertoo, niin Ebola saattaa olla kaupungissa. Kohtalainen paniikki ja siinä vaiheessa
kaikenlainen matkailu ja bisnekset vähän rupeaa kärsimään, varsinkin ulkomaisten taholta ja muuta vastaavaa. En tiedä, toivottavasti tämä ei ole nyt kyseessä, mutta se on sellainen hemmetin monen sotku. No, korruptio rehottaa noissa maissa ja muissa vastaavissa, niin se luo aika ikäviä tilanteita tässä vaiheessa, kun ei voi oikein luottaa, mitä hemmettiä on tekellä. No, nythän sanotaan, että Kongossa se 2000 ihmistä on niin kuin kuollut tässä mennessä, kun se havaittiin tämä runsas vuosi sitten tämä epidemia. Ja maailman tämän historian toiseksi pahin kuulemma, että vuosina 14 ja 16 yli 11 000 kuoli tautiin Kiniassa, Sierra Leoneissa ja Liberiassa. Että, ei niin, no mainittiko, että Kongossa on myös tuhkarokkaepidemia, joka on vaatinut enemmän uhreja kuin Ebola, että sellaiset perinteiset taudit tuntuu sielläkin jylläävän aika mukavasti. Joo, miettikää oikein sellainen hieno cocktail. Ja mitähän jos tulee sellainen mielenkiintoinen mutaatio siinä vaiheessa siihen Ebolaan tai johonkin muuhunkin virukseen, jossa tällaisissa olosuhteissa on. No siinä vaiheessa se on kohtalaisen lähellä kansainvälisiä lentokenttiä ja muita vastaavia. Ja miettikää, jos joku matkailija tulee, niin se voi ollakin vähän lähempänä jossain suurkaupunkia, Eurooppaa tai muita vastaavia. Tosin Euroopassa luultavasti pystyttäisiin torjumaan ja länsimaissa, niin kuin, että tämä taudin leviäminen vähän paremmin. Mutta kyllä silti hemmetin voisi sotkusaissa. Vaan ne varatoimenpiteet, mitä sille pitäisi tehdä, niin voisi vaikuttaa aika merkittävästi. Mutta siellä Afrikassa, niin. Ei se nyt niin hirmuisesti siellä ihmiset ei välitä siinä vaiheessa. Pitäisi muuttaa koko järjestelmää siellä vaiheessa paremmin. Kyllähän se sitä yritetään, mutta se korruptio, kaikenlainen hallinnon sotkut ja muut vastaavat ja eri ryhmien väliset riidat, jotka on suurin piirtein käristyy sisällissota. Siihen heitetään Ebola sekaan. Hei, tästä saa oikein sellaisia ilmestyskirjaa ratsastajat, juu. Mitäs ne? Nälänhätä, kulkutauti, sota ja kuolema. No, siinä on aika hyvä juttu. Mä en tiedä, onko niinkin lähtenytkin sitä maasta pois, mutta välillä joku niin kuin nostaa vähän enemmän päätänsä siinä. Tässä tapauksessa ne kulkutaudit. Sitä vähän enemmän pelätään kuin nälänhätää ja nälänhätä ja taudit on niitä muita. Ja sota, pitää muistaa, länsimaissa, kun ajatellaan Afrikkaa, no, nälähätä kuuluu asia, kukaan ei nyt niin kuin välitä, me lähdetään välillä kehitysapua. No, silti ihmismäärä kasvaa siellä niin kuin pari miljardia, että ei se nälähätä näyttäisi tapa niitä kaikkia siinä vaan tässä niin paljon. Mutta toivon mukaan saataisiin lääkärihoito ja niin kuin oikeasti täytyisi saada se maatalousyhteiskunta toimimaan, että ihmiset pystyisivät sinä ruokaa. Mutta jos se väestöräjähdys jatkuu, niin se koko ajan menee eteenpäin ja miten sä ruokit ne kaikki. Siinähän tulee ilmastonmuutos siinä vaiheessa. Ja sitten ne sota, no siellä on aina ollut sota ja sisäisiä erimielisyyksiä, no toivon mukaan saataisiin jotenkin rauhoittumaan sekin, mutta ei se paljon. Ihmisiä siis kuolee siellä aika paskamaisessa tilanteessa. Se on aika karvu, se pitäisi ne maat saada jotenkin itse korjaamaan. Mutta etupäässä kai se kulkutaudit ja muut on niitä huolestuttaa länsimaisia ja kehittyvissä maissa asuvia ihmisiä, kun ne voi levittää enemmän. Kaikki nälähätä, sota, kuolema ja muita vastaavat, ne ei niin helposti leviä länsimaisena, jos leviä, se on tosiaan monen ongelma. Mutta taudit voi tulla, niin niistä nyt kannattaisi vähän enemmän huolehtia siinä vaiheessa, vaikka ei ehkä niin hirmuisesti tapahtu kuin ne kaikki muut edelliset. No, paska tilanne siellä tavalliselle ihmiselle siellä. Toivottavasti saataisiin asiat kuntoon sitten. Tässä kaikki. Jatko.